No niin, tervepä terve. Täällä on Classic Hacker ja mä oon kuvaamassa tämmöstä Minecraft-videoa singleplayerissä. Elikkä tehdään nyt uusi maa tänne. Noin. Joo. Kyllä me ollaan sitten jossain vaiheessa kuvaamaan multiplayeria. Tai meidän multiplayeria, mutta se joku toinen. Ei nyt laki täällä. Noin. Niin. Elikkä siis mä menen kyllä pelaamaan multiplayeria, jos aina joskus. Mutta nyt mä aloin sit kyllä kuvaamaan tätä singleplayeria, koska tääkin on ihan hauska. En tiedä teistä, mutta musta ainakin. Nyt täytyis löytää, tuolla onkin normaali puuta. Tos vähän lumen lähellä lagi tällä. Saada talo johonkin mahdollisimman kauas tästä ärsyttävästä lumesta ja mäntymetsästä, mitä nyt ikinä onkaan. No. Tää on niinku, tässä kestää tosi kauan, kun ei ole vielä mitään kirvestä tai tämmöistä, kun alkaa tätä puuta hakkaa. Niin kestää ihan sairaan kauan. Ärsyttävä. Kyllä mäkin saisin näistä ainakin ja melkein kirveen, mutta mä nyt hakkaan tästä vielä vähän. Oi hemmetti kun laki tässä. Oi Jeesus. Joo. Tässä ne luorit. Tuossa on tommonen hieno ranta. Tommonen hiekasta tehty. Muodostunut sove. No nousi se. Merielämä. Skuideja. Joo. Kato, täällähän leijuu näitä kukkasia. Täällä on ollut lampaita jostain, niin vois värjätä. No mut joo. Susia. Mut ei mulla luita. Hei, mutta mä keksin, mä teen. No ei. No. Minnes nyt tekis talo? Tätäkin puun ihan hienoa, vois sitäkin hakata. Mutta kattoo nytte. Joo, mä teen talon tää. Mä nyt teen tästä ekasta talosta kovinkaan isoa, mutta ainakin nyt jonkunnäköisen. Joo. Ja mä käyn nyt tähän alkuun tee kovinkaan pitkää videoa, että ei tästä varmaan yhdestäkään näistä mun survival-videoista niin kovinkaan pitkää. Että multiplayerista tulee sit varmaan vähän pidempää. No, tässä on hyvä talonpohja. Crafting table. Joo. Ei. Näin. Mä nyt kahta puuhakkuu tarvii. No mitäs tää nyt on? Joku käynyt vähän riahumassa. Kato! Lammas! Lampaita! Plöp! Plöp! No. Nyt on hyvä.
Teistä nyt vaan. Tämmönen rumakaivos tähän tehdä. Sitten täytyy jossain vaiheessa vaan noi portaatkin muuttaa semmoiseksi paremmiksi. Joo, no nyt mä menen tekemään. Mulla on 8. Tää nyt nopea tästä yhden. Joo. Niin, koulu loppu taas. Koska siinä on loppuka lauantaina. Ja nyt on maanantai. Joo. Mut ihan kiva. Tänään jo loppu, mut siis tuli kesäloma. Täällä nää mitä. Mä käyn tekemässä. Käyn vähän hakkaamassa tosta puuta. Ja poltan sitten sitä. Joo, meinaa tässä vähän taas vaihteen vuoksi olla vähän kipeä. Toivottavasti nyt en tulisi. Vihdoinkin kun kesälomaa. Missä mun talo tuo? Tähän täytyy tehdä joku silta. Näin. Liukuu. No. Nos noi tonne ja ei kun näin. No. Ei kun miten mä taas sählään täällä vaihteen vuoksi. Tää vähän isompi silta tonne, et pääsis muutamasta kohdasta. Voilà. Mitä mä oon täällä hakannut? No. Teille katsojille vähän parempi, että on tätä valoa kuin tää Hypercam, tai Hypercam 2, niin kun se on kuva aika tummana kai. Joo. No. Hakkaan tässä nyt vielä vähän. Tätä näin. No. Himmit. No mutta joo. Mulla on nyt täällä 52, no mä kestääkin, minä hakkaan sitäkin tästä. 6. Vielä. Joo. Wow. Tää näyttää vähän niinku tuolta hiileltä, mut vaan vähän niinku kulmikkaisemmalta ja keltaisemmalta, mutta on keltainen.
Näin. Mitä taas? No. Onko tää nyt vaikka tuolta? Vähän sen puuta. Ja tulisi nyt vaan tää seuraava päivitys, niin siihen tulisi kaikki, mitä ne on enderchestejä ja mitä ne vitsin miraalit on, ei kun mitä ne. Se vihreä timantin näköinen juttu. Uusi blokki, uusi itemi. No joo, mä nyt käyn hakemassa ne lampaat täältä. Tapanne. Koska ei mulla vielä ironia, mä haluaisin sängyn. Niitä on vaan 2. Njä. Päkä, missä lampaat? Mä löydän kyllä teidät. No joo. No eiköhän tää eka osa nyt ollut tässä, että jatketaan seuraavassa jaksossa.